Nähdään, että matkakeskus on paikka, jossa eri liikennemuodot yhtyy, eli tämmöinen solmupiste, jossa vaihdetaan liikennemuodosta toiseen. On se henkilöauto tai bussi tai juna tai metro. Se on ihmiselle luonnollinen paikka, että samassa paikassa hyvin vaivatta voi vaihtaa liikennemuodosta toiseen. Eli siinä mielessä on hyvin tärkeää, ettei tarvitse kulkea epämukavasti, kantaa laukkuja ja katsoa aikatauluja, vaan niissä voi viettää aikaa myöskin samalla. Itse näen, että nämä matkakeskukset on niitä tulevia uusia kyliä kaupunkirakenteessa. Eli siellä ihmiset kohtaavat päivittäin, käyvät kaupassa oli hyvinkin tärkeä paikka. Varsinkin tässä Suomessa, jossa talviolosuhteet on aika ankeet, niin ne on niitä miellyttäviä paikkoja, missä halutaan olla ja missä sitten vietetään aikaa paljon. No, niitähän rakennetaan koko ajan, että tässähän vieressä niin on Kamppi hyvä esimerkki ja niitähän syntyy Tikkurilaan ja moni muukin Suomen kaupunki tällä hetkellä niitä suunnittelee ja todennäköisesti tulee rakentamaan.